Ja oikein paljon tervetuloa taas Mr. Tuomon uuden videon pariin. Tänään ajattelin tässä heti aamu tuimaan, että kävis pikkusen tuolla eräilemässä, pikkusen kalastamassa ja kokkailemassa tommosia kenttähodareita. Ja myös tässä videolla ajattelin puhua teille hieman tästä mun laihdutusprojektista, josta olette varmaan tietoisia, mikäli olette katsonut mun ensisiä kokkivideoita. Tämä video on myös toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Huawei Mobile Servicesin kanssa. Ja pidemmittä puheitta, oikein paljon tervetuloa tämän videon pariin. Eiköhän lähetä sitten itse tuonne grillailupaikoille. Olen saapunut kohteeseen ja siis aivan fantastinen aamu. Nyt sitten enää tuosta rensselit ja pensselit mukaan ja ei muuta kuin mennään. Eipä ihan mahtunut kaikki kamat mukaan tästä yhdellä ottokerralla. No tässä ei onneksi ole pitkä matka, niin ei haittaa mitään. Se on vähän harmillista nykyään, että täällä Kokkolassa näillä laavupaikoilla eivät täksi kesäksi enää mennä tuo kaupunki tuoda puita näille ollenkaan, kun niitä ilmeisesti viime ja toissa kesänä varastettiin niin paljon. Ihan peräkärrytorkulla vissiin, niin tolkulla. Meidän on niinku justiinkin sillä, että ei oikein niinku pyörällä enää sitten oikein tohin lähtiä. Tästä siinä on sen niin hirviä homma raahata niitä klapeja ja kaikkia, mutta menemme autolla sitten. Jotka on kattelut mun kokkivideoita, niin muistaa, että mä oon höpötellyt tosi paljon siitä mun painon pudotuksesta siinä, tai mun laihutuskuurista. Ja se on onnistunut erittäinkin hyvin. On tällä hetkellä laihtunut noin 8 kiloa ja tuntuu oikein hyvältä. Tavoitteeni olen jo päässyt aika lailla, mutta mä oon myös alkanut liikkumaan nyt tosi paljon. Mä en yhtään tiedä mistä se innostus tuli, mutta mä päätin, että mä asetin itselleni semmoisen tavoitteen, että mä kävelen tässä kuussa 250 kilometriä ja vielä pyöräilen 50. Mutta saa nähdä kerkeenkö mä. Itse asiassa kyllä mulla on vahva luotto. Nyt kun tätä videota kuvataan, niin on 25. päivä toukokuuta. Ja mä oon seurannut mun edistymistä tällä Huawei Health-appillla. Mä näytän teille tässä samalla. Ja 199 kilometriä ja 480 metriä tällä hetkellä kävelty, pyöräilty 46. Et mulla on tässä semmonen 6 päivää vielä aikaa. Kyllä mä luulen, että mä pääsen tähän mun tavoitteeseen. Mun mielestä on oikein kiva seurata omaa edistymistään tämmöiseen jonkun appin kautta, mihin pystyy merkkaamaan suoranaisesti nämä sun kaikki liikkumiset. Ja tässä näkyy myös tosi kivasti just toi, että paljonko sä oot tän yhden kuukauden aikana kävellyt. Mä ostin myös tuossa hetken aikaa sitten tämmösen aktiivisuusrannokkeen. Mun mielestä tää oli Huawei Band 3. Ja sillä nimenomaan pystyy tarkasti seuraamaan näitä omia reittejä. Jos sulla on tämmönen aktiivisuusrannoke, niin tällä pystyy seuraamaan myös omaa unta, mikä on nyt itselleen ollut hyvin myös mielenkiintoista. Mä oon tosi tiuhaan sitä seurannut. Oma unirytmi tällä hetkellä ei ole mikään hirveän hienoinen, että taisin eilen nukkua semmoset 5,5 tunnin päiväunet. Siis kirjaimellisesti päiväunet. Hyvä minä taas. Nythän tää siis jotenkin erityisen hirveetä tää nukkuminen tämä siis mun appin mukaan, koska on nukkunut tosi vähän viime aikoina tai nimenomaan tämmösiä pienempiä pätkiä, unirytmi on mikä on. Mutta lähes joka kerta mulla on tässä appissa silleen, että mulla on liikaa kevyttä unta ja mun syvän unen jatkuminen on huonoa. Itse en henkilökohtaisesti tiedä mistä se johtuu. Toisaalta mä voisin ehkä yrittää silleen niin kuin tasoittaa omaa nukkumistani silleen niin kuin, että ajoittaa semmoisen oikean vuorokausirytmin myös itselle, niin kuin se itselle vaan siis jojoilee suuntaan ja toiseen koko ajan niin paljon. Mä luulen, että sillä saattaisi olla ihan positiivisia vaikutuksiakin tähän. Ota ja tiedä. Tästä appista myös näkee täältä omista tiedoista niin muun muassa sun kalorit. Jälleen kerran, jos sulla on tämmöinen aktiivisuusranneke ja ne ihan päiväkohtaisesti pystyy täällä selaamaan. Mulla on täällä jotakin ihan hulluja urheilupäiviä ollut. Että on niinku 1300 ja 1170 kaloriakin kulutettu yhtenä päivänä, mikä on itselle ainakin tosi paljon. Myös askeleet on tälleen nätisti mitä pystyy seuraamaan täältä. Ja itse asiassa ei tarvii mun mielestä hirveen kauas mennä, niin tuossa yhtenä päivänä 30 000 askelta. Siinä oli vähän löysempi päivä sitten seuraavaksi. Seuraavana päivänä oli jälleen 26 000 askelta. Että kyllä mä oon tässä kovasti yrittänyt tohon mun tavoitteeseen päästä ja kyllä mä luulen, mä olin aluksi hyvin epäilevä, että pääsenkö mä siihen 2,5 kilometriä tässä kuussa, mutta kyllä mä uskon, että mä pääsen.
Itse tykkään niin tosi paljon käyttää tällaisia appeja. Niin mä oon muun muassa käytin semmoista kalorilaskuria, mihin mä niin merkkasin mun joka ikisen suupalan, mitä mä ikinä laitoin. Sitten mä käytin ensimmäisen kuukauden. Siitä lisää tämän videon myöhemmässä vaiheessa. Mä näytän teille senkin. Mutta mä en tiedä, onko mä itse henkilökohtaisesti jotenkin niin tyhmä ihminen, että mä tarvin tämmöisen jonkun niin pienen boostin millä. Tai siis pystyy seurata sitä omaa edistymistään siinä. Että se on kaikki tämmöistä statistiikkaa aina tosi kiva seurata. Mä nyt tässä oottelen, että mun klapit tässä muuttuu hiilokseksi ja itse asiassa ajattelin muutaman heiton heittää tuonne pieneen puroon tai jokeen tai uomaan tai mikä ikinä tuo onkaan, tuonne veteen tuonne taakse. Katsotaan, jos sieltä vaikka joku hauki tai ahven sattuu sun iskemään. Tänähän meillä on sitten tässä ruokana tämmösiä aivan maagisia kenttähodareita. Niihin oikeesti jos mä niitä teen, niin ei tarvi mitään muuta kuin hodarisämpylöitä. Sitten tämmösiä hyviä nakkeja, siis erittäin vahva suositus näille Snellmanin chorizoille. Siis nää on ihan superhyviä. Ja sitten tommosta valkosipulimajoneesia. Eipä siihen oikeastaan muuta tarvi. Nyt mulla on ekstra bonuksena tällä kertaa tommosta Montrejack-juustoa, mitä mulla sattuu olemaan tuolla jääkaapissa, niin sitä otin mukaan. Eipä sitä tälleen niin kuin kenttäolosuhteessa mitään hirveitä tarvii. Tuo siis maistuu erittäin hyvälle, voin kertoa. Hetken joutuu venaan vielä. Siinä on muuten kaksi aika mukavan maukkaan näköistä kenttäoloissa valmistettu hodaria. Ai vitsi. Ja on myös muuten ihan yhtä hyviä kuin näyttävät. Ai että. Aamu reissu alkaa olla valmis. Ei tullut fisuja tällä kertaa, mutta ei se mitään. Ei ne aina tuu. Ei varmaan ollut sattunut olemaan hereillä tai ne lähtenyt vetää tästä johonkin. Tästä ei kyllä hirveän usein tästä kohdasta ei kaloja tuu, mutta tässä on muuten oikein kiva olla. Kaikki on siivottu ja muistakaahan aina muuten tarkistaa, kun lähette, jos käytätte näitä yleisiä nuotiopaikkoja. Ne on kanssa kunnolla sammunut. Mä tuosta muutama litran vettä hain tohon noin, että en jaksanut tässä odotella ihan loppuun asti, niin vedellä sammu. Sitten lähdetäänkin tästä kotia jatkamaan päivän askareita. Olen saapunut kotia. Seuraavaksi sitten olisi tänään oikeastaan itsellä ohjelmassa varmaan heittää tuossa pieni päivä striimi. Ja illalla sitten vielä tehdään jotain hyvää ruokaa. Mä ajattelin tuossa vielä näyttää teille tässä videossa mun diettaamiseen liittyvää Yasio-sovellusta, jos te olette itse kiinnostuneita laihduttamaan tai teillä on pieni dietti käynnissä, niin siis toi on ainakin itselle semmonen softa, mikä auttoi mua erittäin paljon tässä mun laihdutusprojektissa. Sitä ennen mä rupean striimaamaan ja sit mä itse asiassa, mulla olisi teille yksi puhelinpeli, mitä mä voisin näyttää. Tässä on nimittäin tämmönen Lords Mobile-niminen strategiapeli ja se syy, minkä takia mä itse asiassa tätä peliä teille esitän juurikin tässä on se, että tässä on nimenomaan vain Pohjoismaissa käynnissä semmonen oma kilpailu. Ja tässä kilpailussa on siis jaossa 5 tommosta Huawei P40 Pro -puhelinta ja yli 20 000 eurolla Huawei Pointseja. Tää peli löytyy tuolta Huaweiin omasta sovelluskaupasta AppGallerystä ja nimenomaan jos sä lataat tän pelin sieltä, niin sä voit osallistua tähän kilpailuun ihan vaan pelaamalla tätä peliä. Ja noin Huawei Pointsit, mitä tässä kilpailussa jaassa yli 20 000 euroa eestä, on niinku siis sen AppGallerin omaa valuuttaa, millä pystyy ostamaan siellä AppGallerystä just sovelluksia tai sovelluksia lisäominaisuuksia. Mäkin aina välillä innostun pelaamaan näitä puhelinpeliä. Tätä mä en ihan hirveesti oo ehtinyt vielä pelata. Mutta tää on juurikin semmonen peli, mitä oli ihan kiva pelata tuolla sängyllä siinä vaaka-asennossa ja vielä ennen kuin alkaa nukkumaan. Lisätietoja tuosta kilpailusta muuten löytyy, jos kiinnostuit, niin tuolta videon kuvauksesta. Sieltä löytyy linkki, niin voit käydä tutkimassa lisää. Sitten mulla onkin mun ruoka tässä valmiina. On tommoista oikein kivaa, yhtä mun lempparia, mausteriisiä. Ai että toi on niin hyvää. Sitten mulla on ihan vaan broilerin sisäfilettä ja tommonen kiva vihersalaatti tossa. Nyt mä näytän teille, mitä toi Yasio toimii. Tässä on teille myös samalla laihduttajan siis oikeesti ehdottoman paras työkalu, nimittäin ihan peruskeittiövaaka. Tällä kun te punnaatte teidän ruoan, niin jos te haluatte olla tosi tarkkoja, niin te tiedätte tarkalleen juurikin, että mitä te syötte. Tässä on tää Yasio, ja tää tosiaan löytyy myös tuolta Huaweiin AppGallerystä, jos haluatte käydä tsekkaamassa. Ja siis tähän toki aluksi te merkkaatte teidän painon ja kuinka pitkä te ootte ja
kuinka nopeasti haluatte laiuttaa, niin se antaa teille tämmöisen kaloriarvion. Mulle se on arvioinut 2107 kaloria, mutta mä oon itse syönyt vähän vähemmän kuin tuo, silloin kun mä siis käytin tätä aktiivisesti. Mä söin noin 1700-1800 kaloria per päivä. Se myös näyttää teille hiilarit, proteiinit ja rasvat täältä. Ja tässä on siis kaikki, niin kun, että voitte merkitä, että mitä olette syönyt aamulla, lounaalla, päivällisellä ja sitten välipalat sun muut. Mä nyt en ole tänne merkinnyt mitään, mutta mä näytän teille, miten tämä toimii. Eli nyt mä syön lounasta, niin otetaan tuosta vaan lounas auki. Ja ihan ekana mä otan tästä tätä mun mausteriisiä. Peruslautasmalli myös toimii erittäin hyvin, että neljännes. Peruslautasmallihan toimii myös erittäin simpelisti, että neljännes hiilaria, neljännes proteiinia ja puolet salaattia tai kasviksia. Ja kato muuten tasan 100 grammaa riisiä, ja tai mausteriisiä siis. Erittäin hienosti lätkitty. Mutta siis täällä myös näkyy nämä mun usein käytetyt, ja mä itse asiassa viime kerralla söinkin juuri tätä samaa ruokaa näemmä aika lailla. Eli ne löytyy tossa niinku valmiina mulla, mutta mä nyt täytän täältä esimerkiksi. Ja itse asiassa tuon eri riisiä, mulla on nyt täysjyvä riisiä. Täysjyvä riisi, tuosta ja tuosta kypsä täysjyvä riisi. Sitten täällä alhaalla näkyy tää annoskoko, se on grammoissa. Mulla on tuolla nyt tota vihannessekoitusta joukossa, niin mä merkkaan tohon, että 80. Mä nyt en ihan silleen niin kuin juurikin tarkkaan, että jos mulla nyt on pari eri asiaa siellä, niin ei se nyt haittaa, että ei se niin gramman päälle ole. Mutta sit mulla on tuossa myös vihannessekoitusta, mä otan sen tuosta tuon. Vaihdan tuota grammaksi tuon, niin laitetaan 20, niin se nyt on se 100 grammaa, että se nyt on tarpeeksi lähellä. Sitten mä teeraan tuon taas tuosta, otan tästä tätä broilerin sisäfilettä. Tämmöstä 3 palaa, noin. Sitä meillä on siinä 125 grammaa, eli broilerin sisäfile löytyy tuosta. 125 ja lisää, noin. Sitten mä alan tästä tätä salaattia itse. Mä syön vain tätä tästä vain itse ja mulla on puhtaat kädet, niin mä nyt pystyn tästä heittämään tälle ihan ronskisti noin. Sitä tuli 129, joo. Mä voisin merkitä elikseen noin kaikki salaatit ja kurkut ja tomaatit, mutta täällä on myös valmiita tämmösiä, esim. Vihersalaatti bistro tuosta, tätä mä oon käyttänyt aika paljon. Että mä tämän mukaan on mennyt vaan 129 grammaa noin ja lisää. Sitten me tarvitaan ehdottomasti salaatin kastiketta. Kaikki kannattaa punnita, mitä sinne lautaselle laittaa, niin tietää just mitä siihen menee. Sitä tuli 13 grammaa. Ja tää appihan on just siinä mahtavaa, kun mulla on tämmönen Felixin perinteinen salaatin kastike, niin tämäkin löytyy täältä. Et ei muuta kuin laittaa tuohon Felixin ja sieltä tuli perinteinen salaatin kastike. Ja 13 grammaa mulla näköjään sinne juurikin onkin, että painetaan vaan tuosta lisää. Noin. Mennään tästä takaspäin ja tuolla näkyy meidän lounaan kalorit, eli 305 kaloria on tämä kyseisen annoksen kokonaismäärä. Tää on tosi näppärä, tätä suosittelen tosi paljon. Nyt mä lähden syömään. Ruoka syöty oli muuten erinomaisen hyvää, vaikka olikin tommonen suhteellisen yksinkertainen ruoka taas. Mun päivä alkaa tässä oikeastaan olla paketissa. Mä alan varmaan mennä tuosta pikkuhiljaa suihkukautta sänkyyn ja tuijottaa jotain hyvää sarjaa vähäksi aikaa vielä ennen kuin menen nukkumaan. Kiitos oikein paljon juurikin sinulle, kun katsoit tämän videon. Minä olin Mr. Tuomo ja se on taas mun puolesta ensi kertaan. Morjes!